Joo, heipä hei kaikille ja tervetuloa jouluiseen, vähän niin kuin lähellä joulua olevaan videoon, en tiedä. Striimiä varmaan tulee, kun taas GTA toimii. Ja ajattelin esitellä Suomipäkin korvilla, nyt kun Suomipäkki on ihan kohta täällä. Kiitos vaan VHG vihdoin viimein. Niin esitellä näitä mun omia hinausautoihoja tässä, ja tää on niinku K-Sulinko Oy Tampere. Ja autot ei nyt ihan vielä valmiita ole. Näitähän ei ole missään julkistuksessa vielä. Niin tähän nyt tulee vielä jotain hienoa raitaa, kylkeen varmaan niinku Sulingon autoissa on, ja kilvet varmaan laitetaan. Ja tää on tämmönen nelijakseisen mallinnettu kolmijakseinen hinausauto, mikä tähän on GTAhan saatu. 113 Scania, se ei ole kyllä 113 mitä niillä on, ne on vähän tuliterävehkeitä. Sitten täällä on tämmönen pikkuhinuri. Tää markkeeraa Sulingon kakkosautoa, semmoista pientä Fordia. Tää on niinku sen pohjalta tehty. Täällä lukee myös Sulinko K. Sulinko. K-Sulinko Lempäälä, oikeastaan voisi sanoa tarkemmin. Tääkään ei ole vielä valmis. Että niillä on tämmöinen auto siellä itellä käytössä, vähän tän näköinen. Jenkkimallin tota niin hinuriahan nyt sinne tuli noin lisävalokin tuohon keulalle. Kun autohan on tommonen, missä on noin lisävalot, mä en tiedä kyllä, että millä ne sitten palaapi. Ja mä en tiedä sitten, onko GTAhan tullut oikein jonkinlainen hinaushomma. Mä oon nähnyt jotain videoita, mä latasinkin tuossa jotain, mä en oo testannut vielä. Oon vasta laittanut tän GTAn nytten päälle toimimaan tässä torstain päivän kuluessa. Ja on toi Rescue Divisionakin, jos huomaatte, niin tuo taustalla. Elikkä mä voin näyttää sitä tälläin, niin tää on Rescue Divisionaa, nämä kaikki täällä. Edelleen suosittelen, ketkä tykkää pelastuslaitoksen peleistä ja siihen liittyvistä tehtävistä, niin suosittelen, että hankkikaa Los Santos Rescue Division, hinta on 5 € vajaa. Niin täällä saa sitten tehdä tehtäviä, tulee lisää paloautoja, tulee tikasauto, rescue-yksikkö, päällikön autoja, tulee päällikkö, SUV ja pikappi. Sitten tulee ensihoito, lääkäri, tommonen maastoautomalli. Koroneerille tulee oma, saa tehdä koroneerin tehtäviä, viedä sairaankuljettaa potilaita, saa apumiehekin mukaan. Täällä on sitten sairaala, tuolla on lentokenttä. Täältä löytyy koroneeritoimisto. Mä oon nytten tyytyväinen, että mä oon nyt saanut ja alan näyttämään tätä peliä, tätä koroneerihommaa teille kaikille faneilleni. Että mä oon saanut tämän vihreän viimein toimimaan, ja nyt on enää se, että mä muokkaan ne autot ja sillai. Ja nythän on todella hyvä esimerkiksi justiin niin kuin, no esimerkiksi justiin jos Suomipäkki tulee, niin tässä olisi hyvä aihe ruveta Los Santos Rescue Divisionaa pelaamaan ja tekeen siitä striimejä nimellä Pelastajat vaikka. Siinä voi mennä sairaankuljettajan tehtävissä ja saa apumiehet ja kaikki. Ja täällä on toinen sairaala, täällä on kaikki sairaala pelissä. Täältä löytyy yksi Rockford Hills. Täällä on yksi. Täällä on yksi. Mikä tää nyt sitten onkin? Ja täällä on yksi.
Täältä löytyy yksi sairaala. Nämä on kaikki sairaaloita. Eikä jos tästä ruvetaan selaa, niin Vainewoodi, Davisi, Rockford Hills, Textile City, Strawberry Avenue, Sandy Shores, Paleto Bay. Täällä on kaikki. Ja Medical Helicopter Stationeita on yksi kappale. Helicopter Stationin tulipalojuttu on yksi kappale. Ja Fire Station on Los Santos International Airport, Davis County, Davisi, El Burro Heights, Paleto Bay, Rockford Hills ja Sandy Shores. Ja täällä on kaikki paloasemat mukana, myös Fort Salundo, San Sudo. Eikä tää on mun mielestä nytten, oon odottanut tätä, että tää, niin kun nyt tää nyt lähtee näköjään toimimaan. Ja mulla on edelleen nämä samat autot täällä käytössä, mitä tässä yhdessä vaiheessa kyseltiinkin, että mikä skinipäkki tää on. Nyt ne on käytössä taas sen. Täällä on sitten tämmönen toisenlainen iho. Otetaan vähän noita valkkyjä, vilkkuja. Vilkut on ihan hienot. Olen laittanut nyt noin aika kirkkaalle noin valot. Nyt ei kyllä mulla itellä tällä hetkellä ei pelaa toi traineri jostain syystä, mutta ei se nyt vauhtia tahtia haitannut ennenkään ole. Katsotaan, jos mä saisin täältä. Niin onkohan mulla nyt sitten tota. Tässä on tää mun transporttiväni, mutta tähän ei saa kyllä nyt mitään livereitä, koska mulla ei nyt toi traineri jostain syystä toimi. Vilkkuja voi kyllä vähän näytellä. Eikä tässä on nyt tää edelleen tää sama valkoinen iho kautta musta. Mä tutustun tähän hinausautohommaan huomenna, mutta voi olla, että menee aika myöhään. Tässä on huomenna vähän ohjelmaa. Pitäisi mahdollisesti suunnata tonne kummipojan kotikaupunkiin, eli Tampereelle, mutta sen näkee nyt aamulla. Aamulla ehtii kyllä vielä pelaamaan, koska me lähdetään. Lähtö on vasta puolen päivän aikaa, jos sinne nyt päätetään lähteä. Mä en nyt saa noita virtoja näistä kaikista autoista niin ihan täysin nollille, koska toi poliisimuori ei ole nyt tällä hetkellä päällä. Kohta täytyisi lähteä vähän niin kuin untemaillekin kyllä. Mutta tosiaan toi koroneerin toimistohan on ihan tässä vieressä, niin tota
samaten kuin toi sairaalakin, niin tota, ja helikopterikenttä on tuo ylhäällä. Lanssina mulla on toi multiliverinen Fordi, 6-7 eri värivaihtoehtoa mukana. Toisena ambulanssina mulla on sitten toisen näköinen Fordi. Niitä on kaksi eri Fordia. Kakkosautona on vissiin se uudempi. Katsotaan se mitä täältä löytyy. Täällä on tota... Täältä löytyy tää mun tekemä Los Santosin helikopteri, minkä mä oon tehnyt. Täällä on nää tekstit ja logot ja... Tää on sama... Mä oon tän saman liveri nyt tehnyt jo suomalaisille. Sitten on tää Los Santos. Sitten mä tein tähän FBI-aiheen tähän samaan. Ja... Sitten mulla on Finhemsi tässä, eikä toi lääkärihelikopteritoiminta pyörittävä. Lafka Finhems, entinen Mediheli. Ja sitten mä vähän jonkinlaista suunnittelua mallinnusta on tolle rajavartiolaitoksen kopterillekin, jos sen tekisi tähän samalle. Kokeillaan ainakin mitä siitä tulee. Se on nyt tehty jo, mutta katsotaan koska se tulee sitten näytille. Koska VHG hän on Suomi-päkkiin, tulee myös rajankopteri, mutta se on kyllä vähän erinäköinen, mutta tota, mä oon tälle pohjalle tehnyt rajankopterin myös. Ja FBI on tehty myös tohon. Sekä Suomi-poliisi-aihe on myös tolla samalla, eli mulla on aika laajalti. Tuohon noita livereitä. FBI-kopteri on jo pelissäkin tuo jossain peleissä. Tässä nyt se ei taida olla. Tässä on tää mun ambulanssi. Eikä tuon toi helikopteri... Helikopterilähtöpiste on tosiaan tuo katolla, millä sinne pääsee ja... Mutta nyt jos me halutaan lähteä sairaankuljettajan tehtäviin, tässä painetaan A:ta talon edessä, niin... Sitten me päästään tänne. Joo, Luke Green on meidän henkilön nimi tässä. Tässä on sitten tämä Duty Supervisori paramedikki. No näitä ei ole kyllä hirveen monta. On tosia toi vaalea on toi tumma. Se on ihan hyvä, että on toi tumma kiinni. Olikin muuten niin ankeen näköinen toi. Tähän voidaan sitten vaihtaa, jos halutaan, niin tota... Jos halutaan, niin painetaan Enteriä, niin kun sitten tulee näitä Braden Bakeria, Julian Turneria, Isaac Philippi, Thomas Parkeria ja Noah Adamsia. Täältä tulee sitten näitä eri nimiä, mutta... Hi. No hi, hi! Tää on nyt sitten tota tää... Tää kaveri toiseksi. No niin, sitten tässä meidän ambulanssi nyt sitten vilkuttelee. Sekä meidän supervisori on ton näköinen. Tää on nyt vielä vakio. Tähän tulee joku muu hienompi auto, en tiedä mikä. SUV-pakettiauto, minkä mä tähän laitan.
esimerkiksi Mersu olisi kova sana, kyllä se saksalaisten vitos olisi ihan hieno. Ja onhan vito on kyllä suomalaisillakin. Taka sitten tämmönen SUV. Mutta tässä on nyt tämmönen tällä kertaa ja tuota. Me voitais aloittaa tää ensimmäinen Los Santos Rescue Divisionan osa EMS nyt tämmöllä SUV:llä. Eli aiotaan lähdetään ajamaan tämmöstä lääkintäyksikön autoa. No okei, tää nyt näytti sammuvan tää peli. Mutta kiitti kun katsoitte ja palataan seuraavassa videossa kotona striimissä. Ja se on moikka moi.